There's no going back. Wow, wow, my... Yeah, man! Sain korvanappiini juuri tiedon, että jos tilaat seuraavan tunnin sisällä, niin koko paketti puoleen hintaan. Kukaan ei sano Jonille noin. Elhymy, tuhoa pomo! Puoleen hintaan kyllä kuulitte oikein. Tämä on tarjous, mitä ei kannata ohittaa. Supaa pomo sen tai pätkä. Ara! Yeah! Hinnan leikkauksen lisäksi heitämme mukaan myös Tamperederen. Jos olette aina halunneet aidon alkuperäisen tamperelaisen anime-tytön, nyt se on mahdollista. Absoluuttista cinemaa.